Mä aloitin noin 8 vuotta sitten kuvaamaan oravia ja lintuja ihan harrastukseni tässä Helsingin vieressä. Ja silloin en olisi ikinä uskonut, että mihin se on vienyt mut nykyään, kun mä oon päässyt kiertämään maailman eksoottisimpia paikkoja ja kuvaamaan uhanalaisia eläimiä. Usein kun ihmiset katsoo mun valokuvia netissä, ne ei tajua, että kuinka paljon yhden kuvan tekemiseen menee aikaa. Siinä voi mennä viikkoja ja kuukausia, että mä saan sen yhden täydellisen portretin ketusta tai karhusta otettua. Mutta sitten kun mä pystyn näyttämään valokuvien kautta näiden eläinten salaisen maailman ja mitä ne tekee siellä, ja sitten mä näen kuinka paljon se inspiroi ihmisiä, kuinka paljon ihmiset tykkää siitä, niin se tekee tästä työstä todellakin sen vaivan arvosta. Mä aloitin just itse luontokuvaamisen Seurasaaressa ja mä aloin sen sijaan, että mä kuvaisin vaan useita erilaisia eläimiä. Mä aloitin tiettyjen kettujen ja tiettyjen oravien seuraamisen ja sitä kautta mä halusin luoda sellaisen luottamussuhteen mun ja sen eläimen välille, jotta mä voisin näyttää ne valokuvat paljon enemmän niin kuin ihmisläheisemmin ja tuoda esille niiden eläinten tunteita ja ajatuksia, mitä ne kokee siellä luonnossa eläessään. Usein ihmiset ajattelee, että saadakseen parhaat eläinkuvat tai maisemakuvat, niiden pitää mennä mahdollisimman kauas Helsingistä. Mutta todellisuudessa meidän ei tarvitse mennä kauas nauttiaksemme luonnosta. Vaikka mä oon päässyt matkustaa ympäri maailmaa, Seurasaari on mulle edelleen se kaikista tärkein paikka valokuvata.